Että mahdollisesti mennään. Mutta kato, kun toi Tokon aloitusluokka ja sitten PHP, niin nehän on samalla, se on ihan sama kummasta. Ei ollut pelkkää PHP. Täyskäännös, Mars. Liike 7. Liikkeelle, Mars. Jeesus, siinä on helppo. Mulla on äiti lämmin. Käännös vasempaan, Mars. Lähtikö siitä läpi? Ihan onnetta ei Täyskäännös, Mars. siinä kun siis Liike 7. Itse asiassa minun mielestä se on vaikea. Niin, no en mä tiedä. Koska nimittäin ensin kato, kun sä reenaat siitä, kato kun PH-kokeessa nyt tosiaan se, että se pitää nyt Liikkeelle, Mars. mutta sitten joudut näihin niin oikein hyvällisiin Juoksuun, Mars. sä joudut opettaa sen kokonaan uudestaan. Käyntiin, Mars. Käännös oikeaan, Mars. Liike 7. Liikkeelle, Mars. Täyskäännös, Mars. Siitä nyt ei kuule paljon lähdettä joilasta, kun menee suoraan. Liike 7. Kerran kokeilin. Liikkeelle, Mars. Sivulle. Käännös vasempaan, Mars. Sitten mä tässä reenasin luokassa ja huusin tulee niin se sivulle. Eihän toi tuomari kysyä. Kyllä. Täyskäännös, Mars. Liike 7. Kiitos. Miten teillä meni? Mä en kerennyt kuule yhtään seuraavaa. No ei nyt kovin hieno. Tuliko ykkönen? Seuraava maahanmeno. Hei, Katja kirjoitteli kyllä jotain. Valmista. Liikkeelle, Mars. Eikö täällä ollut lokakuutkin kokeita? Mitä tulla tästä? Käsky. Mä olen nyt niin ihan miettiä, että jos mä ihan itteni kyllä kävisin tähän. Matka Mä oon jännittänyt riittää. yhdessä, että jalat ihan tekee. Palataan koiran luo. Miksi pitää jännittää? Eihän se täältä jotenkin maailma. Joo, mua ei tarvi jännittää, kun on sitten paineita. Se on tehnyt yhden ehjän suorituksen elämänsä aikana ja silloin saa ykkösen. Kiitos. Se sanoo, kyllä se siihen vielä joskus. Meidän Helmi suunnistuskisasta perjantaina vaan Käännä Tampereella KL:llä. Siis olisiko suunnistuskisasta? Mä jännitin kyllä varmaan. Mä tiesin nyt sen lähtöään, niin mä jännitin varmaan enemmän kuin sitä. Mä jännitin tällä hetkellä kertaa. Niin. Siis se on vaan kyllä mitään. No onko lähtenyt, että se jännitin harjoitellisesti tätä. Mä menen lastien ohilla. Siinä ei ole suoraan reittiä. Mä en tästä oikein yrittää aivan. Noi päikkä olisi sitä. Siinä on tämmöinen reittiä. Hei, mä en oo Noin portaat tosta, niin nyt kun menee ylös. Kyllä te katsomäkin päässä. Hei, se on oikeesti kiva viili. Mä oon kokeillut viimeistä 18 vuotta sitten. Akilisi kisassa. Olisiko sitä 16 vuotta. Mutta toisaalta kato Aksa-kisassa, kun sulle ei aikaa jännittää. Niin. Siinä minä oon semmoinen, että mä oon niin jännittää. Se ei ole tehnyt edellistä elämää. Ja sit mä pääsin tonne. Sit mä oon vaan niin minä ja koira. Et sit mä oon niin jännitän siellä enää. PK-kokeesta, kun mä jännitin se ensimmäinen suoraan, mä muistan, kun Viljamaan Matti siinä Liikkeelle, Mars. siinä arvostaa. Se huomasi mulla, että hän on miettinyt, että kuinka kauan ihminen voi hengittämässä. Matka riittää. Mä katson sit Palataan koiran luo. niin se piti tulla se ensimmäinen suora, se tulee sitä kaavia. Mun pitäisi opetella kaavia, ihan mahtavaa. Kyllä mä jotenkin tätä askeleita. Se ihan hetki se kyllä niin miettii, oliko jäänyt 7, meni lisää. Hyvä rytmäkin. Taitalla olo vielä. Hei, mutta nyt käyt sä täällä reenaa? Oon, mä oon nyt yrittänyt käydä täällä. Harjoitteletko sisäkatoa, että joku huutelee käppiä? Niin. Kyllä me ollaan lasten, kun meillähän lasten paljon häiriöitä. Se on hyvä asia. Mutta se, että siinä on niinku toinen koira. Niin. Ja sitten meidän toinen koirakin häiriö.
ja mä oon naapurin koiria ja kaikkia tiettyjä. Kyllä mä Hypp, hypp. Seiso. Mennään koiran luo. Käsky. Istu. Kiitos. Mä oon harjoitus sitten tehdä